Kysymys kuuluu. Denzel Washington teki yhdessä puheessaan tällaisen metaforan, että kun te kuolette, niin teidän kuolinvuoteelle tulee haamuja. Ei mitään tällaisia, mitä aavedata tutkii tai jotain muita vastaavia, vaan teille tulee teidän omat haamut. Asioista, joita te olisitte voinut saavuttaa, mutta te ette ikinä lähtenyt kokeilemaan. Ja nyt nämä haamut on teidän kuolinvuoteen ympärillä, pettyneenä ja surullisina. Ja ne sanoo sulle sen, että sä olisit voinut tehdä meistä eläviä otuksia. Sä olisit voinut tuoda meille elämän. Siellä on esimerkiksi haamuja, jotka on puvut päällä. Niillä on ihan vitusti rahaa. Siellä on haamuja, joilla on perhe. Siellä on haamuja, jotka on auttanut tosi paljon.